Fable on tunnettu seikkailupelisarja, ja sen näyttämönä on ollut Albionin fantasiamaailma. Nämä pelit on aina kertoneet sankarista, joka puolustaa maata pahalta. Journey on hieman erilainen tulokas, sillä se perustuu Kinect-liikekameraan ja ei ole hiekkalaatikkopeli. Aikaisemmat pelit ovat suunnattu 16-vuotiaille, niissä olleen sisällön takia. Journey-pelissä seurataan nuorta poikaa, Gabrielia. Eräällä tavalla tarina on pelin vastine road movielle. Paikasta toiseen taivalletaan uskollisen hevosen vetämillä vankkureilla ja mukaan poimitaan välillä erilaisia sivuhenkilöitä. Tietysti Gabrielin kohtalona on päätyä sankariksi ja taistelemaan pahuutta vastaan. Ole sankari, älä käyttäydy kuin hobbe. Jonkinlainen örkki siis. Alussa pääsee ratsastamaan. Come on. We've got a lot of catching up to do. The tribe will be well on their way by now. Drag the reins once to make Seren trot. Once trotting, you can accelerate to a gallop by cracking the reins a second time. Opettaa ratsastamaan päin. Ankkureita ajamaan. To steer right, pull the right rein towards your body and push the left rein away. To steer left, pull the left rein towards your body and push the right rein away. While steering, try to keep your hands low and make large, clear movements. Okay, ehkä vauhdissa ei kannata hirveästi käännellä. Up this old cart, Gabriel. Soon? I just haven't got round to it yet. Too busy fighting imaginary trolls and balverines, more like. To lower your speed. Rough terrain will injure Seren unless ridden over at a trot. Your cart won't get far without a horse, so make sure you take good care of her. Kärryllä ei saa horjastella. Easy now. Slow it down, Gabriel. There you go. Noin. Why can't you drive like this all the time? No, se ei oo kiva. Need That's for the speed. Seren may be old, but there's still a few miles left in the old girl. Joo. Don't listen to him, girl. He just wishes he had a horse like you. Yeah, right. That'll be it. What a view. Yo. Se on hyvä tää peli käskee välillä laskee kädet alas, niin... Ei kädet pääsy, koska tää on muuten vähän staattinen tää tila. Staattista jännitystä tulee tänne. Look there on the horizon. Bowerstone, or bricks and smoke. Why would anyone live in a place like that when they could have the open road, eh? Storm brewing. See? There above the spire. Yeah. Maybe it's coming from the spire. That tower's magical, you know. I read it nearly ended the world once. Rauhallista kärryajelua ja hevosen hoitoa keskeytetään aina välillä önkkien kurittamisella. Pelin asetelma on siis tuttu. Lähinnä minua kiinnosti pelin toimivuus. Ilman tähtäintä loitsujen iskominen voi olla hieman hankalaa. Sekä, että se vaatii huippunsa viritellyn liikeohjauksen.
Tilt totesi arvostelussaan, että liikkeen tunnistus menettää tarkkuutensa, jos peliasentoa vaihtaa. Ja voin jossain määrin yhtyä tähän. Liikeohjaus toimii hyvin, mutta vain ajoittain. Vanhempien on huomioitava se, että nuoremmat lapset voivat räiskintäosuuksien liiketunnistuksen pelin toisessa kappaleessa mennä säätämään ihan poskelleen. Lähinnä liikkeen tunnistuksen vaatiman pitkän pinnan takia suosittelenkin peliä yläasteikäisille.